Hyvä. Ohittaa ja syöttää. Hyvä. Hyvä prässi. Käytä siellä. Roolit vaihtuu Eliaksen kautta. Noin. Ja nyt tosta pitäisi saada syöttö, haltuunotto, ohitus. Oi, en ihan päässyt mukaan. Ohitus oli uusi pallo. Pelaa suoraan sinne hei, jos se... Noin. Toi kestää liian kauan tosta. Kestää Max liian kauan se kääntyminen. Sun käännä asento valmiiksi. Vaihtakaa roolit. Noin, siitä suoraan ja nyt prässi tulee jo. Havainnoi, ohita. Vähän karkas, ei ollut harhautusta Elias. Käytä. Etupuolelle, hyvä. Ja siitä pääsee suoraan pelaa. Ja ohita. Nyt oli seinä tuolta, oli vähän huono.